Kato, sehän on Harjun Erkki. Tunnistaa, kun on vaatteet päällä. Niin Ekin kanssa usein saunottu. Se on ollut samoissa bileissä Sulberiarskankaan, mutta mä en lipsauta. Katos. Täällä on tämmönen toinen mikkihiiri paikalla. En mä kato. Näillä kilometreillä enää, niin en ois uskonut, että oisit jaksanut nostaa Ninnan Nunna, mutta joo. Lähes menee, kun tää ei oo kuitenkaan sun show. No niin, terve! Mä nähdä pitkästä aikaa. Suon myös. Ninnan Nunna, niin Kostamuksessa nähtiin. Silloin nähtiin 78 ja sehän taisi olla niin, että sä olit siellä, oliko se Hakasen Virma, joka ei oikein pärjännyt, kun sinä vetelit nimiä niihin papereihin siellä? No kyllähän me tehtiin Ninnan Nunna. Suomen rakennusalan historian suurin konkurssi ikinä. Viekkäpä perässä, Ninnan Nunna. Kyllä. Silloin sähän et muuraamisesta tiedä hevon helvetti. No mä muistan, että se jäi sulle siellä mieleen, että taisit antaa lopputilin, kun sitä yhtä uunia sinne muurattiin. Savu tuli kaikkialta muualta paitsi piipusta. Se on kyllä, se tuli joo, mutta sen verran hyvin muuraamisesta ne Kostamuksessa, niin sulla oli seuraavana aamuna niin silmät muurautunut. Se on totta, ja se taisi olla se sama reissu, kun sullekin tuli sanomista sitten, kun siihen aikaan ei ollut näitä hienoja laservaakitusvehkeitä, että impureilla oli korkoletkuja, vesiletkuja, kun se oli talviaikaa, niin siellä oli tenua, ja miten mä muistan, että menikö ne parempiin suihin sieltä letkusta? No kyllä, kato ihan hyvää tavaraa kannata Ninnan Nunna, niin laskee minnekään ihan hömpäpömpää. Alas muuraamaan, niin katsotaan miten tää lähtee, kato. Ei muuta, kun tässä on nyt nimittäin työtarkastus. Täällä on myöhemmin tulossa aivan fantastinen show, niin nimittäin tämähän nyt ei ole mistään kotoisin tää muurausnäytös, mutta annetaan Reiskan nyt Ninnan Nunna, niin vetää se hetki. Älä nyt kuule sitä Ninnan Nunnan, kuule voi olla, että saat tältäkin lähteä. Tää on Tiileri on sponsorina eikä mikään Ninnan Nunnan. Tiili sponsorina. Niin, Tiileri on. Minä oon Jallikselle antanut potkut jo Ninnan Nunna, että tässä nyt enää mitään diilejä vedetään. Mutta kukas tää on tää blondi, tää naisavustaja täällä? Se on Irina, on mahtavaa kuule. Irina, onks se Irina ihan suomalaisia? Ajattelin nimestä päättelin, että saattaa olla ulkoistettua työvoimaa, että Ninnan Nunna. Se on juman kekka, meikäläinen oli älä vatkaa niin kauhean. Mä en oo kato mikään Tyrninmarja, että tässä aletaan. Tääkin olisi toivonut, että se herra muna tuodaan tänne paikan päälle, mutta kun se on niin saakelin kallis, eikä sitä olisi saatu tälle lavalle nostettua, Ninnan Nunna, mutta tääkin tyttö, niin sä oot pettynyt, sä oot selkeästi sen munan perään. Mitenkäs se on muuten Harjakainen viimeksi kun tavattiin niin miten mä muistan, että Tyrninmarjalla se Eikka taisi mennä niinku uuniin. Onko sulla pukannut keikkaa sinne Pallivahan suunnalle, vähän niinku Eikkaa tuuraamaan? No nyt kun sä otit, minähän kattelin televisiosta, että sinäkin olit Reiska siinä Tyrninmarjan joulushowssa ja sitä Marja Tyrnistä, niin sanon sen verran, sehän on tämän viime vuoden sketsihahmokilpailun voittaja, niin aivan kaamea akka, niin en voi ymmärtää, että jos ihmisessä on kaksi ominaisuutta, jota meikäläinen ei voi sietää, että on nainen ja turkulainen. Teki kaksi aivan hirvittävää levyä Ninnan Nunna, otti Suomen kansalta rahat pois, teki torttukirjan yksi resepti Kertun kanssa, nimittäin kotona testattiin, niin siitä puuttui jauhot kokonaan. Että ostakaapa sellainen Suut makiaksi -kirja ja kokeilkaa tehdä mokkapaloja Ninnan Nunna, niin varmaan on keittiö häkää täynnä, kun yritätte siellä kuulkaa tortut lässähtää. Mutta eikö se ole niin, että eikös Marjalla ollutkin nimenomaan, että tortut piti olla kosteita, ei paljon jauhoja silloin tarvita? No minä en tiedä sen naisen touhusta sen enempää, mutta nythän tää herra muna levyttää, hän tekee levyn. Ja sitten Mr. Majorkka kuulemma levyttää, ainakin rannalla, jos ei muuta. Ja minä oon sanonut, että minä kun oon sen verran tullut julkikseksi, niin jos levytän, niin levytän vaan paneelia. Elikkä toukokuussa ilmestyy meikäläisen sinkku kauppoihin, jonka nimi on vaan Paneelia. Kannattaa käydä hankkimassa. Tää oli tämmönen jo... Kaikki ei se oli huumoria, mutta herrakin siellä, joka kattelee ymmärtämättömänä Ninnan Nunna, niin kun kävelet kotiin päin, niin kyllä tääkin vitsi sulle aukeaa.
Ennemmin tai myöhemmin. Tää on muuten kun tulee tänne Etelä-Pohjanmaalle ja täällä on näitä häjyjä. Niin kuin tääkin kaveri tuolla. Meinasin sanoa, että sulla on kesätukka tai sit oot Joensuusta, mut sä oot häjy. Täällä ei kannata kuulkaa paljon mitään rasistisia juttuja kertoo. Nimittäin täällä saattaa nää häjyt tulee ja vähän moralisoida. Niin, vähän kutitella. Ootko muuten tietoinen, että tuossa keskustassa semmonen baari kuin Härmähäjy? Onko näin? Siinä on kuule semmonen pölli, mihin on lyöty puukkoja pystyyn ja päällä on teksti, että puukoot tähän. Onko näin? Oltiin viime vuonna kuule siinä vähän iltameiningessä tällä lailla niinku shown päätteeksi. Niin se oli muutama paikallinen kaveri, ne tuumas mulle, että kuule Reiska, että tossa on satanen, kun aukoset oven ja huuat, että paini ja pesäpallo on homojen homma. Tää ei sit tuppaa olemaan, mut kaikille painijoille ja pesäpalloilijoille, jotka on paikan päällä, niin ei kerta homoa tee. Jos on nuoria tarvii rahaa, niin kuin Reiska silloin Kostamuksessa. Kaikki käy. Niin kuin ymmärrätte, niin hän ei ole Seinäjoen miehiä, vaan hän on Perä-Seinäjoen miehiä. Harjakainen taitaa olla paremminkin sitä Ilmajoelta päin. Aina kun se tulee paikalle, niin täytyy sanoa, että on se ilmoja pidellyt muuallakin kuin vatsassa. Kyllä joo. Saattaa olla näin, mutta nyt jäi kesken, että Irina, do you speak Finnish? Kyllä, puhun suomea. Ja mistä sä olitko nyt tähän, missä toi Reiska on tähän saanut huijattua? Ihan rauhassa vaan, meillä on koko ilta aikaa kyllä, mutta eihän taidakaan puhua suomea. Where are you from? Suomesta olen kotoisin. Oliko se tuolta Seinäjoelta vai mistä? Helsingistä on kotoisin. Helsingistä ulos! Me pidetään nimittäin notta täällä tämmöiset eteläpohjalaiset pippalat, eikä tänne nyt näitä stadilaisia kuule. Hyvä, ettei ole Zetterbergin Mikko paikan päällä, nimittäin sit saisit lähteä. Et paljon hesalaisten touhut kiinnosta. Mä kuulin, että sä oot joku sedulainen. Sedu Koskisen joku kaveri. Koulutuskeskus Sedusta. Koulutuskeskus Sedu. Siis Sedu Koskinen pitää jotain koulutusta täällä vai? Mahtaako se lippua jalkapalloon mitenkään? En tiedä. Hakahan siinäkin taitaa se firma olla ja onko se vähän niinku Ninnun Nannu se talous? Se on kiikun kaakun, että se Seduhan oli sitten jo eurolla myymässä sitä omaa osuuttaan siitä, että sen verran on kotiseuturakas henki, että mutta Valkeakoskellahan tuoksusta tuntee jo, että kun paikan päälle saavuttu, niin Nannona, mutta ei siinä mitään. Sedu, siis tässä on niinku sellainen tilanne, että ollaan tultu vähän niinku Onnelaan. Joo. Onks täällä Seinäjoella muuten Onnela? Onks täällä Onnela? Onks se Sedu levittäytynyt tänne? On. Mikä on? Komia. Onko se Sedun paikka? Vai puhutko itsestäsi? Komia. No niin joo. Ei mitään, ai semmonen komia, sinne lähetään Reiska tänään. Kyllä, pistetään Pistetään Virman piikkiin. Nimenomaan, kyllä. Saatiinhan se punchline sieltä tulemaan, sitä on odotettu kaikki. Nyt voitte lähteä kotiin, et se kummempaa. Virman piikkiin, niin silloin homma hoidettu. Kukas tästä vastaa muuten tästä sun teoksesta? No sinähän, se oot vastaava mestari ja valvova mestari, niin kyllä tää nyt menee vähän sinunkin piikkiin, eikä vaan Virman piikkiin. Seinäjoella kuulemma on päätetty taas alkaa kouluttaa näitä rakennusmestareita. Et se on ihan hyvä, että se Sedu on täällä paikan päällä. Se on totta. Ihan siellä otetaan kuva. Irvistäs vähän. Tämähän on nimittäin semmonen homma, että paljastushan, että Reiskahan on vaan niinku, remonttireiska on, tai Jorman niinku tämmönen salanimi, että hän on oikeesti Piisisen Jorma. Sitä ei kukaan tiennyt, mutta nyt mä lipsautin sen. Joo, se on vähän niinku Ollilan Jormakin. No Ollilan Jorma tai Piisisen Jorma, mutta sit kun sä tuut vanhaksi ja alat köyryselkäisenä kulkemaan, niin sä et voi enää esiintyä Suomen televisiossa. Suomen televisiossa ei saa näyttää Jormaa 45 asteen kulmasta. Se on just näin, mutta entäs jos se on takakenossa? Voidaanhan se plurrata. Sinun plurrataan sitten, mutta se kuule poliisi TV. Plurrata, joo. Mikäs tässä on seuraava työvaihe? No Ninnan nonna. Ai kato, täällä on väkeä täälläkin. Täällä on nää porukat, jotka ei oo maksanut lipuista. Ei vaan kaikki köyhät. Kiva nähdä, joo. Ei, mutta semmonen homma, että kun täällä alkaa, saatte VHS-tallenteen sitten, täällä tää punaraitapaitainen nainen niin kuvaa sitten tämän, niin kaikille laitetaan postissa
Seinäjoen osuuspankin piikkiin, vai miten se oli? Joo. Täällä alkaa kohta show, mutta ei se ole niin kummonen, että ei siinä se kummempaa. Mikäs täällä? Tää on ihan hirveessä, kun ei tästä grillistä tuu yhtään mitään. Kyllä tässä kuule makkarat saadaan paistettua. Huomaa, että Reiskaa, kato, mä oon nähnyt nimittäin YouTubessa, kato, minäkin osaan sen verran internettiä käyttää, kun käyn siellä ihan... No. Käyn siellä työasioissa, niin jos ymmärrätte, että kun on käsityöihmisiä. Ympäristöministeriön sivuilta katsomassa vähän niitä määräyksiä, sitä kulmaa. No ympäristöstä sen verran ja politiikkaa kun puhutaan, niin minuakin on politiikkaan kysytty ja minulla on tää perustuspuolue, eli tehdään niin kuin aina ennenkin tehty, niin esimerkiksi metsien harvenemisesta jos puhutaan, niin syynhän huomaa kun käy naisten vessassa. Tää ei avautunut kellekään tää vitsi, mutta se ei ollutkaan mun oma, se oli Jorman vitsi. Sanoin, että kertokaa vaan joo. Meillä oli kato työmaalla semmonen homma, että aina kun mesuna olin paikan päällä ja kävin siellä pajamajassa kato asioilla, niin alaiset huuteli, että siinä taas 2 paskaa erosi toisistaan. Kyllä se. Mutta ne oli viimeistä päivää töissä. Miten sattukin niin viimeisenä työpäivänä? En tiedä niin, mutta nyt täällä on paljon lapsia paikalla, jotka varmaan, että jos nämä jutut on liian hävyttömiä, niin pistäkää silmät kiinni, niin ette kuule mitään. Semmoista se on. Hei, kyllä. Se piti sanoa, että kun kävi Harjakaisissa esiintymässä, niin minuakin on julkiksena pyydetty Linnanonna joka puolelle. Ja täällä sentään ihmiset näitä meikä firman porukolta, kun on kuullut näitä aika hyviä vitsejä, mitä on kertonut tässä nyt ainakin muutaman kappaleen Linnanonna, niin hyvin tuntuu uppoavan, että tää on niinku pohjalaiset on hyvää porukkaa, mutta siellä olin Aalto-yliopisto Harjakaisissa ja siellä ei kukaan naurannut jutuille. Mä tajusin, että puolet niistä on puolalaisia. Loput virolaisia. Siitä on nyt ollut liikkeellä tällä alalla, että niinku muukalaisia on otettu tuolta paljon töihin. Minähän on yleisesti sitä mieltä, kato tästä kun rasistiksikin on syytetty meikäläistä. Niin 2 asiaa, mitä ei voi hyväksyä, niin on rasistit ja neekerit. Nyt meni vähän pahaksi, mutta katselin, ettei täällä nyt... Tää oli huumoria, hei. Ja jos joku loukkaantuu tästä, niin Harjun Erkki vastaa käsikirjoituksesta, se on täällä. Joo. Ja onhan meillä tuossa SPR:n osaston alapuolella, että jos joku oikeesti loukkaantuu, niin... Niin on. Sieltä saa niinku henkistä aspiriiniä. Eikö sieltä saa fyysistä ja Irinalta henkistä? Näin se on. Mitä sanot tästä kuule Harjakainen, että näyttääkö tää siltä, että tästä tulee yhtään mitään? Tuleeko tästä rilli vai mikä tästä syntyy? No minusta tosta tulee semmonen, että jos se Guggenheimin museo paalutetaan tonne Helsinkiin, niin ton vois viedä sinne tai Kiasmaan ja sanoa, että tässä on Remonttireiskan sielu. Joo, kyllä. Joo. Pistetään muutama tiili tähän kuule vielä siitä Tyrnin Marjasta vielä, kun sä sanoit, että sä et siitä oikein tykkää, mutta että se on levyttänyt ja muuta, niin minkälaisia lauluja se Harjakainen meinaa levylle sitten laulaa? No minä ajattelin laulaa covereita. Kato, kun minäkin on kova että akryylilla peitetään, jos on pikkasen julkisivu repsottaa, niin coveri, sehän on niinku, että cover, niin. Joo, se ymmärsit, kato, kun vähän kun ruotsiksi heittää vitsiä, niin menee perille, niin no joo. Se on tää pitkä matematiikka, mikä oli rakennuslinjalla ammattikoulussa, niin siellä tää cover-juttu, se opetettiin. Kyllä. Joka tapauksessa, minä ajattelin laulaa semmosia biisejä, että me halutaan olla tekkareita, me halutaan ja pidetään salaa haalareita. Joo, semmonen laulu. Joo, ja sitten, että kanna minut metsään rakennusmies, suuren kuusen juureen voisin tehdä puuseen. Minut kantaa metsään rakennusmies. Ja aika hyvä. Se oli hyvä. Joka moni ostaisi tämmösen levyyn. Se rimmas. Riittävän moni. Tää määrä lasketaan jo kultalevyksi. Kyllä. Ne on laskenut sitä rajaa nimittäin vuosi vuodelta. Nykyään 30 levyä on jo kultalevy. Joo. Hei, mä tilasin tänne semmosia jakkaroita järjestäjien puolesta, mutta et mä voisin tehdä semmosia lujuuslaskelma-illuusio hetken kuluttua, kun tää varsinainen show alkaa. Tämähän on vasta... Lämmittely. Meikäläinen niin joutuu lämmittelemään itsensä ja Reiska lämmittelee kans mua, mutta siitä sitten... Se tapahtuu sitten myöhemmin.
Mutta joka tapauksessa niin... Oisko ne hei, täällä olisi jakkaroita ja täällä on näitä kahvikuppia, kun se on, mä muistan... Joo, ei kato, kun mä olin tässä justiinsa ensimmäisen valituksen, kun että kuka vastaa näistä järjestelyistä, niin jakkarat pitäisi olla semmosia, että jos istuu, niin jalat yltää maahan, että ne... Mitä? Tuolenpano jakkarat. Tuolenpana. Älä huuda siellä. Täällä on, kato. Missä ne on ne jakkarat? Mutta on tainnut jäädä Harjakaisen jalatkin toisesta päästä vähän lyhyeksi, kun noille istaa. Nämä jakkarat vai? No jos se mes istuu, hei! Kaljutyyppi siinä. Mes istuu nyt tähän näin. Istu kunnolla siihen nyt. Yltääks